Minua ei pelota yhtään. Hyvät näkymät. Moro! Minä olen vanhempi liikennepuistokonstaapeli Maltti. Ja minä olen nuorempi liikennepuistokonstaapeli Valtti. Kyllä. Me olemme saaneet poliisipäällikkö Anjalalta virkatehtävän Särkänniemessä. Meidän tehtävämme on tarkistaa uusi laite nimeltä Hype. Kyllä. Ja meidät on valittu tähän tehtävään, koska me emme pelkää yhtään. Niin. Hurjatkaan laitteet eivät pelota meitä, koska me olemme tottuneet mitä hurjimpiin taka-ajotilanteisiin. Joten nyt me lähdemme testaamaan tuota menopeliä. Kyllä. Ja kerromme sitten, että millainen turvallisuustilanne täällä Särkänniemessä sitten oikein on. Palataan loppuraportin kerran. Niin. Noustaan lentoja uneksitaan. Ei laskeuduta alas vielä huomennakaan. Tää on nyt kaikkien aikojen keksistä. Ja mulla on kaikki mun kaverit messissä. Ja mä huudan. Jos totta puhutaan, jännittääkö sinua yhtään? Nyt kun kamera ei varmaan kuvaa meitä. Ei minua jännitä. Ei minuakaan jännitä yhtään. Tyypillisesti minulla ei virtaa enää ees adrenaliinia. Minulla ei virtaa enää mikään. Nyt kyllä. Ei mitään hätää. Voidaanko me soittaa vielä Anjalalle? Perua. Niin. Noin. Sulkeekohan joku muu nämä turvakaarit? Minä toden totta toivon, että joku sulkee nämä turvakaarit. Joo. Onneksi minua ei jännitä vieläkään. Hyvä. Rauhallisesti tarkkaillaan laitteen toimintaa. Juuri näin. Pelota yhtään. Hyvät näkymät. Mistä minulta vuotaa ja mitä? Laite hyväksytty. Kaikki hyvin. Oli oikein mukavaa. Minä suosittelen. Ei yhtään jännitä. Ei, minua ei pelottanut ollenkaan. Turvallinen laite. Hei, minulle palasi näkökyky. Aikamoinen mahtava kokemus. Se oli kyllä. Itse asiassa täytyy myöntää, että kyllä se joillekin taka-ajokohtauksille, mitä meillä on ollut, niin vetääkin vertoja. Veit jalat suusta. No, mutta se silti minkään kynnyksen yli mennyt. Että ei, minä en pelännyt, niin kuin huomaatte sitä nauhalta yhtään. En minäkään. Minulla on kyllä filmi sillä lailla poikki, että ei ole ihan tarkkaa muistikuvaa, mitä tapahtui, mutta olen melko varma, että minä olin kuin viilipytty. Sinä koit G-voimat varmasti vahvemmin, kun sinulla oli lasit pois, niin et nähnyt niin skarpisti. Totta, mutta kävi jonkinlainen ihme. Ikään kuin minun näköni olisi tarkentunut siinä matkan aikana ja pystyi jopa nauttimaan. Ehkä adrenaliini teki sen. Totta. Paransi sinun näkökykysi pikkuiseksi hetkeksi. Hormonit ovat ihmeellisiä. Niin. No ensin se alkukiihdytys, se kieltämättä oli aika rätsyväkkä. Se vie niin sanotusti luun kurkkuun. Joo, ja sinulta meinasi suikka lähteä eteenpäin G-voimien vaikutuksesta. Totta, tunsin sen. Aistin sen päänahassa, niin kuin se vähän niin meni. Jossain vaiheessa, kun me menimme pää alaspäin, niin minä olin sille, että kipunko minä tältä, mutta en tietenkään, koska siinä on niin hyvät turvakaaret. Että niin. Meillä täytyy olla siis nämä suikat päässä, siksi meillä on tämmöinen turvavarustus nimenomaisesti tätä tehtävää varten annettu, koska me emme koskaan esiinny ilman
ilman virkapäähinettä. Juu, ja normaalistihan tuossa ei tarvitse eikä saa pitää lakkia päässä. Ei missään tapauksessa. Me olemme virkamiehiä, saimme erityisoikeuden. Niin juuri. Juu. Joo. Mutta kyllä, kyllä. Minä sanon kyllä. Niin minäkin. Minä haastan sinut, Jutta Gustafsberg, tähän haasteeseen. Olet koulutukseltasi poliisi, mikäli olen oikein ymmärtänyt. Ja minä haastan sinut, Bull Mentula, koska sinä varmasti pidät haasteista. Noustaan lentoja uneksi taan. Ei laskeuduta alas vielä huomennakaan. Tää on myös kaikkien aikojen keksistä. Ja mulla on kaikki mun kaverit messissä.